Iloista sunnuntaista iltapäivää kuuntelet Energy, se on minuutin yli 3 kellossa. Dosse on mun nimi Marien Svan, Fort Minorilta otetaan musiikkiin Where'd You Go, mutta nyt Saraa kappaleella Rauhan aika. Energy suosittelee Sara, kriitikoiden ylistämä uutuusalbumi Veden äärelle, nyt kaupoissa. Energy, hit music only. Some knucklehead trying to dip. Give this girl the whole kello 20.03 alkaen. Jälleen liian kova. Mix a lot baby got hörde här på Radio Svenska. Tyytyväinen. Maalipallossa sen sijaan Slovenia rökitti Suomea 7-2. Mutta sitten Paralympian radiossa tarkemmin. Näin taksista Peking. Ei tätä halua, että on tylsää tai jotain muuta vastaavaa, että palaut oli